no hei, mun vieraita tulee. Täällä on toi Laksose Heikki. Laksose Heikki tulee käymään! Joo, kun mä ajattelin, että mä olisin katsonut niitä teidän puskia, että kuinka on kasvanut. No tulkaa sisään, niin jos... Kun Johanneshan oli silloin kanssa järjestelemässä ja Korve Heikki, että noit puskat saatiin. Mä ajattelin, että mä tulen katsomaan, että kuinka paljon ne on kasvanut nyt ne puskat. Juu, kohta tulee mummo tulee taas näyttämään sinne puskia kohta, että mitkä vois olla niitä sopivia. Ai, että hyvää päivää! No, hei, tervetuloa! Onhan ne kasvanut. Mennään katsomaan, ne on aika paljon levinneet.